Terve! Tässä on siis Matti Serkkilä, markkinointimainonnan toimituspäällikkö. Lyhyt katsaus uusimpaan lehteen. Luetaan sitä vähän yhdessä niin tekijän näkökulmasta, jos sikäli se ketään kiinnostaa, mutta kokeillaan. Kyseessä siis palkkanumero, varmaan jonkin verran ehkä odotettu, ei jossakin paikassa ehkä niin odotettu, mutta joka tapauksessa kansi on ainakin hieno, jos ei nyt muuta tästä ole sanottavaa. Kiitämme Teemu Lehtosaloa, tunnettujen AD:tä. Helähden Amiaf siinä pääosassa. Mennäänpä suoraan uutisiin. Tässä tällainen ehkä hieman sanomalehtityyppinen taittaratkaisu. Joka tapauksessa juttu on ehkä parempi kuin sen graafinen ulkoasu. Tässä siis Erkka Felt, meidän yritystutkija, käy läpi alan tilinpäätöksiä ja laskee tuottavuutta ja kannattavuutta. Ja siinä on myös MTL:n isompi tutkimusaineisto taustalla. Kannattaa lukea. Ehkä hieman raskas pala, mutta erittäin hyvä ja ajankohtainen katsaus ehkä hieman huolestuttavaan tilanteeseen alalla. Hongkong laajentaa verkkokauppaa edelleen. Ovat vissiin jonkin verran pärjänneet. Ja mielenkiintoinen juttu tietysti, ja tekijäkin on alan parhaimmista. Pekka Karhuvaara, kolumnisti, kertoo, mitä media tekee ja mitä se ei tee. Ihan hauska juttu alan todelliselta ammattilaiselta. Ja sitten palkkanumero. Tästä ehkä lyhyesti sen verran, että saattaa ihmisiä ihmetyttää, millä perusteella tänne joutuu, millä ei. Suunnittelijalistalla on, joka on tässä, siellä on siis suunnittelijat, jotka ovat tunnettuja, tai sitten kilpailussa menestyneitä, tai mielellään tietysti sekä että. Toimistopomoissa on alan suurimpien toimistojen, siis markkinointivistä alan suurimpien toimistojen toimitusjohtajat pääosin. Mediapomoissa on alan suurimpien mediayritysten johtajat, joitakin sisältöjohtajia kanssa tietysti päätoimittajia isoimmista lehdistä, medioista. Alan liitot, markkinointipomoissa pistettiin vähän ehkä uusiksi linjaa tänä vuonna. Nyt siellä on, siis ei ole vain hihasta ravistettu ryhmä, vaan on ihan top 30, maan 30 suunnita yritystä, ja niistä he markkinointijohtajat, jotka on siis johtoryhmässä. Tuotantoyhtiössä suurimmat alaa lähellä olevat tuotantoyhtiöt. Ja yleiskommenttina vielä ehkä se, että tarkoitushan on ikään kuin näyttää alan palkkataso, ei sinänsä nostaa kenenkään yksittäisen ihmisen palkkaa. Ja tästä tietysti tämä on toisaalta seurauskin, ikävä kyllä, ehkä joissakin tapauksessa, mutta kuuluu vähän asiaan. Henkilöjuttuna sekin Kati Varhe, ihan todella hauska henkilöjuttu ja poikkeuksellinen siitäkin, että ihminen puhuu itsestään ja avoimesti, ja aina näin ei ole. Eteenpäin TV-juttuna TV5 tarttuu sopin paikalle. Lukekaa lisää lehdestä. Ehkä viimeisenä kommentin lehdestä loistava juttu muutoskampanjasta. Tässä käy muun muassa ilman, paljonko muutos käytti mediarahaa. Se ei ole ihan pieni summa, niin kuin voitte arvata. Lukekaa lehdestä, se on lähes 1 miljoona euroa meni mediaan tässä. Toinen mielenkiintoinen juttu on se, että tästä tulee suomalainen markkinointiviestinnän vientituote, eli tätä lähdetään nyt viemään sitten muihinkin Euroopan kaupunkiin kansalaisten iloksi. Päättäkää itse, mitä mieltä olette. Seuraava Angry Birds, eikö niin? Pyöräparoni. Myyntihittinä. Angry Birds puolestaan jo Kiinassa asti. Mennäänpäs loppuun asti. Täällä viimeinen Karin Lundstedt. Haastattelin henkilön torstaina, perjantaina. Hän sai tietää, että Bonnier lakkauttaa lehteensä. Että tämä on tätä Aikari päätoimittajan arkea nykyisen näköjään. Hyvä, kommentteja otetaan vastaan tähän juttuun ja sähköpostelun tai mitä vaan. Kiitos. Viikolla.